Ai, säkin oot täällä. No, joo, moi. Eli nyt mulla on semmoista ilmoitusasiaa, että haluatteko te semmosia videoita, tai pelivideoita, tai semmosia. Mä just täysin, että mä varmaan minuutin selitin tossa jo, tai kuvannut. Joo siis, eli mun asia oli se, että haluatteko te, tai pystytkö te näkemään semmosia videoita, tai pelivideoita, niin että mulla niin että mulla ei olisi sitä ruudun kaappaajaa, että mä en vaan kuvaisin mun näyttöä siinä. Niin olisiko se mitenkä hyvä vai huono, mitä olisi. Niin. Sitten toinen asia on se, että että haluatteko te jonkunlaisen 10 tilaajan spesiaalin? Joo. 10 tilaajaa. Ai saavuttaa 10 tilaajaa. Tästä lähdetään kuule sinne tonniin. No, ei mulla kyllä ikinä tuolle niin paljon tilaajia. Joo, niin haluatteko te jonkunlaisen pienen 10 tilaajan spesiaalin? En mä tiedä minkälaista. Niin, joo. Mut se on ensi video. Nähdään. Peace.